Mitä on my data, oma data? No se on ehkä tärkein asia, mikä mulla on, että julkinen tieto on kaikkien tieto. Mun tieto on mun tieto ja mun pitää hallita sitä. Se on kaikki mun elämääni liittyvä, kaikki mitä mä käytän, ostan, kulutan, se on mun tieto. Kenellä on teidän oma data tällä hetkellä? No tällä hetkellä se on kaikilla instituutioilla. Terveysinstituutioilla se hajoaa tuhannen päreeksi Suomen maissa. Sitten jos mä oon sosiaalisessa mediassa, Facebook omistaa sen. Mulla ei ole mitään kontrollia siihen, mihin ne käyttää. Kehittyvätkö kansalaisen tiedonsaantikäytännöt lähitulevaisuudessa? Tilannehan voi mennä siihen suuntaan, että ihmisten oma valta päättää omista tiedoistaan paranee ja rakennetaan yhteiskunnassa lainsäädäntöä ja käytäntöjä ja järjestelmiä niin, että se ihmisen oma päätösvalta kasvaa, mutta eihän tämä tapahdu itsestään. Kohdistuuko Suomen ja EU:n lainsäädäntöön kehityspaineita oman datan suhteen? Meidän nykyinen lainsäädäntö on ihan liian monimutkainen. Ei kukaan tiedä, että missä menee julkisuus, yksityisyys. Ja se on kaikkein tärkeää, että ihminen ymmärtää, mikä on mun omaani. Ja se pitäisi selkeyttää. Ja Suomessa voisi olla hyvä tietosuojavaltuutettu, kuluttajatutkimuslaitos. Ihmiset ajattelee sen ihmisen intressiä. Et tehdään niin kuin, että ihmisillä on turvallinen, luotettava elämä. Ja pikemminkin niinpä, että mun data on hallinnossa, julkinen data on avointa, koska meidän pitää ymmärtää se systeemistä toimintaa. Mutta mun pitää olla niin kuin, mahdollisuus suojata itseni. Voiko omalla datalla pelastaa maailman? No, aika monellakin tavalla. Että jos mä tiedän kulutuskäyttäytymiseni, sitten jos mä pystyn yhdistämään kulutuskäyttäytymisen, minkälaista CO2-päästöä se luo. Mä pystyn itse vaikuttamaan siihen, minkälaisia teollisia tuotteita tulee, minkälainen mun ympäristö on. Nyt mä niin kuin on korporaatioiden armo, ne kertoo mulle just mitä heitä huvittaa. Keräävätkö kansainväliset yritykset Suomen kansalaisten käyttäytymistietoja? Erittäin mielellään isot firmat, tämmöiset Facebook, Microsoft, Google ja muut, niin kyllä ne kerää meistä koko ajan paljon tietoa ja antavat vain niille, jolle on niin kuin joko taloudellisesti hyötyä tai sitten lakimäärää, että on pakko antaa. Miten oman datan hallinnan siirtyminen yksilöille itselleen muuttaa peliä? Edelläkävijä yritykset tulee olemaan niitä uusia Google. Joku tajuu, että nyt onkin parempi, että mä suojaan sen mun asiakkaani aggressiiviselta korporaatiolta. Mä olen hänen luottomiehensä. Mä takaan, että se My Data-rakenne pysyy asiakkaan hallussa. Ja silloin tämä muuttuu ehkä korporaatiorakenne toisenlaiseksi ihan totaalisesti. Eli nyt kun on yritykset, jotka tuottaa, työntää sen palvelun, nyt on yritykset, jotka hoitaa mun elämää helpottavia palveluja, hyödyntää mun My Dataa, on mun niin kuin luotettavia partnereita. Ja niin kuin se eettiset ja moraalisäännöt ovat sen ihmisen kannalta viritetty, eikä yrityksen kannalta. Ja nämä yritykset tulee saamaan ne asiakkuudet, jotka lähtee asiakkaan näkökulmasta virittää sitä dataansa. Miksi yksityishenkilön tietoavaruudesta on tärkeää käydä kansalaiskeskustelua? Jos ei niin kuin yhteiskunta aktiivisesti mieti ja pyri johonkin tiettyyn suuntaan, niin se niin kuin itsestään ajautuu kohti tilannetta, jossa jotkut ottaa sen tietoavaruuden haltuunsa ja hyödyntää sitä kaupallisesti. Miten oma data-infrastruktuurin hallinta voidaan menettää? Tehdään regulaatiosta vielä sotkuisempaa, jatketaan sillä tiellä, että ei enää ymmärretä, kuka tekee missä milloinkin. Ja silloin ne markkinat, esimerkiksi USA, jossa on paljon löysempä säädäntö, ne tulee ja ne nappaa nämä meidän asiakastiedot haltuun. Niin kuin Facebook on tehnyt meidän sosiaaliselle verkostolle, se on mistään suomalaisten sosiaalista verkosta. Eli se voidaan menettää sillä tavalla, että siihen ei aktiivisesti lähdetä mukaan määrittelemään, mikä on my data infrastructure, mikä on se tietosuojasäännöstö ja miten se tehdään niin, että se on teollisuus mukana ja hallinto yhtä aikaa. Pitäisikö yksityisten yritysten toimittaa asiakkailleen heidän oma datansa koneluettavassa muodossa? Joo, ilman muuta. Eli nyt pitäisi nämä viranomaiset, jotka on kuluttajan puolelta, ihmisen puolelta, tietosuojavaltuutetut, niiden pitäisi miettiä sen ihmisen näkökulmasta.